Terve! Tässä papan nopea ruoka, eli kohta paistetaan kanaa. Sitten tuossa on riisisijasta keitettyä tuohinon kauraa. Ja tuolla on tulossa vihreitä linssejä ja täällä on tulossa wokkia. Ja salaisena aseena valmis karrikastike, keltainen karrikastike Lidlistä suoraan. Nämä kun lyödään kaikki yhteen, niin kohta nähdään, mitä tulee. Nyt meillä alkaa olla ruoka valmista. Kootaanpa annos sitten. Elikkä täältä kanaa karrisoosissa. Sitten oli tuohinon riisiä lisukkeeksi. Ja sitten oli wokkivihanneksia ja vihreitä linssejä. Pannaan vielä vähän soosia lisäksi. Niin mehän saatiin ihan, en tiedä onko hyvän näköinen annos, mutta maistetaan. And to my English speaking friends, we made today chicken with ready curry sauce and other ingredients are oats, local oats instead of rice, green lentils and some stirred vegetables. Looks like that. Let's taste. Ihan hyvää, ei hirmu mausteista. Maistuu tietenkin tuo kaupan karrisoosi, mutta kyllä tätä syö ennemmin kuin turpiin ottaa. Taste is quite nice, a little bit factory made, but I don't know. Let's eat. Näillä mennään. Moi!